This is what they're after. Our greatest invention. The Well of Souls. Imagine an end to hope. An end to death. Aha. Mitäs hemmetin virityksiä? Pummi! Se on pummi! Mistä minä arvasin? Jotenkin niin maagisesti. Okei, kiva tietää. Oikeinko? Ja kyllä tässä näköjään saa ihan rauhassa. Mennä. Mennään! Hospitas täällä. Jahas. We're in one of the storerooms. See if you can find something useful. Jaha, no niin, nyt päästiin. Nyt mä saan, minä arvasin, että pitää näitä laatikoita. Take all. Jaha. Takaisinpaluuta ei ole, eli pakko mennä eteenpäin. Jaha, joo, eli noin on tollasia, että pitää, noilla saa auki noita arkkuja. Something? En kuulu mitään. No nyt kuulu. So pressan hole. Okei. Nähä on harvinaisen sitkeitä. Ei nyt, tää ei mennyt kässärien mukaisesti. Okei, no tää oi. Jousi pyssy. Tuolla päin. Jaha. Se on näköjään tällainen sekundaari. Justi, eli se pystyy swippaamaan sitten. Joo, okei. Okay. Täällä on harvinaisen kuin hyvä sihti. No joo, tähän asti ollaan päästy hyvin. Lisää ruumiita, tää ei kyllä lupaa hyvää. Dokumentteja. Mitäs? Jaha. Tai tuossa ei ollut vielä mitään erikoisempaa. Jaa. Noista ei ollut mitään hyötyä. Mä jo ajattelin, että siellä olisi ollut jotain. Jaha. Lisää jengiä, hyvää päivää!
Olipa se nopea toteamus. Sinä et pääse karkuun. Bam. If you catch an enemy unaware, their speed more than makes up for their size. Hush. No mennään tällä näin. Mutta otinko mä nyt sitä ollenkaan? Otetaan sekundaria. Joo, tää on selvästi nopeampaa hyökkäämistä varten. If you can sneak up on them with your daggers, you should be able to finish them quickly and quietly. No niin. Minä tulen! Right behind you! Toistaiseksi näyttää hyvältä. Maistapas hyvänen aika siitä. Kultaa! Ja tuolta näköjään kerkes nuo kaverit häipymään. Aha! Te olitte hyvin harvinaisen äänekkäitä kukkia. Jaa, katoppas. Justi äänekkyydestä puhun, niin nää näköjään palauttaa. Palauttaa näköjään ablitikykyyn. No joo, mitäs täällä löytyy? Otetaan kaikki. No täällä. Kirje. Hämähäkeistä puhutaan jotain, joo. Joo, siinähän hämähäkkejä onkin. Ja toinen portti on auki, joten on ilmiselvää, että toinen hämähäkki lymyää täällä jossakin. Tää on äsken noista seiteistä perusteella. Mutta joo. Jaa! Väärä. No joo, sehän kävi näpsäkkäästi. Kota alkaa taas mietityttää, että missä vaiheessa pitää aloita tiputtamaan kamaa.
Jahas. Joo. It completely covered the tunnel. Maybe you can use that staff to burn a path through. Jaha. Niinpä tietysti pitää ottaa se. Toistaiseksi tämä on näyttänyt yllättävän mielenkiintoiselta peliltä. Mennään tällä sitten. Jaha, melkein tuo pitää olla, jos kerran tällä mennään. Tietenkin ohi. Mä odottelinkin, että tuo kärventyy. Tässä on, tää antaakin hyvän kombinaatio yhdistelmään. Ensiksi kärventää ja sitten... Jaha. Jee, mä sain pääkallon. Mitä mä hyödyn sille? Olen niin kuin Shakespeare. Ollakko vaiko eikö olla? Jaha. Jaa, tää kävi nopeasti. Hurry, get out of here. Mitä? Yes, mä löysin kultaa. Kannattaa siis laatikoita tuhota. Minusta vielä tulee rikas. Pelkästään laatikoiden hajottamisesta. Ai kiva. Niin kannattaahan niitä rikkoa, mutta ei niistä tosi paljon saa. This is where we part ways. Take whatever you want from this armory. We might have a few things that would fit you. Just make sure you get to choose. We can hold off the Tuatha here. We can't risk you getting killed. You're proof that the well can work. Don't you realize what that means? Just keep going past the top of the well. Hughes will be there in his study. I'll see you on the outside, if fate wills it. We've never seen the Tuatha this far west. I've got a lot of wounded gnomes to take care of. No more. plate armor. Nothing protects quite like layers of impervious metal. Leather armor is thin, but will give you the speed to reach an enemy's boat. Simple cloth frees your body and mind. That's why I made it.